liiviko imus, jos joku pelaaja tarvii semmoista henkistä tukea Vegasiin. Niin... Joo, mäkin voi tulla peseen vaikka pyykkejä tai muuta jos. Toni pesee meidän sukat, lähdetään reissuun. Joo, itse kutsun itseni. Tervetuloa kauden viimeiseen Red Bull läpimurtojaksoon. Ai että Toni, pitkä kausi takana. Vai? Näin se on. Syyskuussa aloitettiin ja nyt kun maaliskuu lähestyy loppuun, niin tässä on vaan parhaat pelit edessä pudotuspelin osalta. Sekin on pitää paikkansa. Nyt kun tätä jaksoa kuvataan, niin tässä on vasta puolivälierät kesken. Kyllä. Me ei lähdetä niitä spekuttelemaan tässä nyt. No kuten tiedetään, niin meidän spekutukset ja ennustukset on mennyt aivan vihkoon, niin ei jatketa sillä ei linjalla. Tullakaan. Mennään tähän läpimurtokauteen ja ehkä saman tien kiinni highlightteihin, semmosia onnistuneisiin hetkiin, niin mitä sul tulee ekana mieleen? Niin, no kyllähän tässä aika monia hienoja suorituksia nousee meidän papereissa, molempia papereissa esiin, mutta täytyy ottaa se helpoin listalta pois. Jani Nyyman, liigan maalipörssi kakkonen runkosarjassa 26 maalia, ja niin kuin ehkä se, mikä kiteytti Nyymanin loistavan runkosarjan, niin päätöskierroksella Turussa runkosarjan kolmas hattu. Aivan mahtava runkosarja häneltä. Tulee olemaan kirkas tulevaisuus ja saattoi olla viimeinen liigakausi, ainakin hetkeen, mitä häneltä nähtiin nyt tämä kausi, että uskallan näin ennustaa. Niin, se on jännä nähdä, mitä kesä tuo tullessaan. Ja ehkä jotenkin, niin kuin, kun on nähnyt Nyymanin tämän kauden pelaavan liigassa, niin hän jotenkin vaikuttaa siltä, niin kuin, että on valmis jopa ottaa se paikka sit, niin kuin ylhäältä Seattlesta. Kyllä mä uskon, että hän on valmis. Isokokoinen kaveri, hyvä fysiikka, todellinen niin kuin urheilija. Ja niin kuin nostanut tänäkin vuonna nähtiin, että joka viikko jotenkin hän niin kuin paransi, että en pitäisi yhtään epärealistisen sitä, että aloittaa saman tien ylhäällä. Sitten jos hattutempuista jatketaan, niin Konsta Helenius helmikuussa Jukureiden kotimatsissa Tapparaa vastaan liigahistorian toisiksi nuorempana pelaajana hattutempu. Niin kaveri nousee just sillä, että ottaa hätrikin siihen. Joo. Tavallaan koko jengi silleen reppuselkään ja silloinhan hänellä ei ollut tätä hienoa läpimurtokypärää, vaan kultakypärä päässä. Kyllä. Joo, ja sitten tuosta niinku ehkä Nyymanin ja Heleniuksen osalta tulee mieleen syyskaudelta. Oli keskinäinen peli Tampereelle, missä oikeastaan vuorotelle nämä kaksi lappas maaleja. Ja se oli kyllä yksi mahtavimmista runkosarjapeleistä tällä kaudella. Oli, ja just tuommoiset nuoret sonnit pääsee irti, tiedätkö, kevät laitumille. Niin se oli semmoinen meininki kyllä. Oli hauska peli sekin. Et tossa on aika monta hyvää highlightia, ettei noita joka kausi noin hienoja tuu. Vielä niin kuin kenttäpelaajien ja tässä tapauksessa hyökkäjän osalta, niin täytyy nostaa Oiva Keskisen syyskauden tehoilta Saipaa vastaan. 4 syöttöpinnaa ja aika muutenkin niin kuin mahtava läpimurtokausi häneltä, kuten monelta muultakin. Todellakin, ja sitten että hän murtautui tuohon Tapparan niin kuin hallitsevan mestarijoukkueen vakiokokoonpano on kolmoskentässä ollut. Ja ihan ekasta pelistä lähtien, Häloran ja Puhakaka oikeastaan koko kauden ollut kimpas siellä. Jep, et heti ekasta pelissä ensimmäinen liigaura maali. Et kyllä on ollut hieno nähdä ja hänelläkin todella kirkas tulevaisuus kyllä. Ja muutenkin tosi semmoinen jalat maassa tyyppi ja niin kuin erittäin pidetty myös tuolta. Aina huoltajilta kuulee parhaat jutut tavallaan, että minkälainen tyyppi on kyseessä. Niin hänestä kuuluu pelkkää positiivista. Sitten ehkä jos miettii tätä kevättä ja nimenomaan tätä nykyhetkeä, niin kyllähän tämän kevätkauden mun mielestä yksi siisteimmistä tarinoista, niin sitä on kirjoitellut Niklas Kokko, joka tuossa tammikuun puolivälissä siirtyi Kärpistä Pelikanssiin loppukaudeksi. Joo, Kärpät hylkää, nyt Pelikans liitää. Ja iso kunnia siitä kuuluu kyllä Niklas Kokolle, että nyt tosiaan kun tätä jaksoa kuvataan, niin siellä on vielä Pelikans IFK puolivälierasarja kesken, mutta Kokko on kyllä ollut tähän mennessä mun mielestä tuon sarjan niin kuin MVP. Ja sitten ehkä tuosta Kokosta täytyy vielä niin kuin runkosarjan osalta nostaa esiin se, että hän starttasi Pelikanssin maalilla 12 ottelua, voitti niistä 10. Ja nämä molemmat tappiot tuli jatkoajalla tai rankkareille. Niin sekin korostaa sitä, että pelasi oikeasti loistavasti. Torjuntaprosentti oli melkein 93 ja jos lasketaan se Kärpissä napattu eka nollapeli, niin yhteensä 5-0 peliä runkosarjassa. Niin on uskomaton, on hieno suoritus nuorelta veskarilta. Ehdottomasti. Ja toi veskarin positio vielä, niin se on kyllä sillai, no kaikista mun mielestä jääkiekossa vaikein paikka ja paineisin paikka varmasti. Mutta isossa kuvassa myös, jos mietitään läpimurto pelaajia runkosarjaa osalta, niin kuin jos katsotaan vaan pelkkää niin kuin pistepörssi, mitä ei tietenkään aina pelkästään pidä tuijottaa, mutta 6 pelaajaa vähintään 20 pistettä,
3 pelaajaa yli 30 pistettä ja 35 pelaajaa on päässyt pisteille. Tässä kun on nyt tätä läpimurtosarjaa useampi kausi seurattu, niin kyllä tämä kausi jotenkin pisti eniten silmään niin kuin runkosarjan osalta. Että miten isossa roolissa nämä nuoret alle 20 pelaajat oikeastaan jokaisessa joukkueessa pääsee pelaamaan? Tätä kypärää niin kuin on kyllä aina sillä lailla, nykyään näkee, tiedät, että se ei pelkästään siellä penkin päässä, vaan näkee niillä ratkaisuhetkillä kentällä. Ja tätähän näkee myös Höntsä ja Liivikin päästä tätä kypärää. Ei, no muuten näy. Ei ole vielä annettu. Ei riitä. Ei riitä. Mutta sekin, että ehkä tätä niin kuin kauttahan pystyy niin kuin läpimurtopelaajan osalta jakaa vähän niin kuin oikeastaan 3 osaa. Et alku syksy ja sitten vuodenvaihteessa pelattiin Ruotsissa nuorten MM-kisat. Nehän jäi lopulta sitten Suomelta vähän piippuja. Tietysti se tapa, miten se MM-pronssimitali, mikä näytti jo aika varmalta kahden erän jälkeen, niin miten se sitten niinku luisu käsistä sen vikan 2 minuutin sulamisen jälkeen, niin se jätti semmoisen niinku heikon maun siitä turnauksesta. Mutta pakko sanoa, mitä tuossa vähän höpistii lämpiössä. Et kyllähän meistä molemmat odotti ja varmaan moni muukin odotti Suomelta paljon enemmän siinä turnauksessa. No joo, jos pelataan just siihen, että kuinka isossa roolissa nämä läpimurtopelaajat, jotka osa sitten myöskin ollut sitten tuossa 20 jengissä, mitä isossa roolissa he on omissa joukkueissaan ollut liigassa, niin sitä kautta ne odotukset myös oli itselläkin aika niin kuin kovat. Mutta siinä nähtiin taas sitten, niin kuin miten kova taso on nuorten MM-kisoissa, tai sitten voidaan pelata, että mikä on sitten liigan taso tällä hetkellä. Kyllä. Siihenkin. Toki tänä päivänä Suomelta odotetaan noissakin kisoissa melkein aina sitä kirkkainta, joka on aika raju odotus. Niin ja sekin on muuttunut tässä muutamassa vuodessa, se odotusarvo. Ja ihan ehkä syystäkin siinä vaiheessa oli aikamoinen mitali- ja mestaruusputki. Kyllä, ja pitäähän se ollakin tavoite, kun lähtee mukaan tuossa kilpaurheilussa, niin kuin, ei siinä osallistumaan vaan mennä, mutta nyt se on niin kuin aidosti nähty, että se on mahdollista ja meillä on siihen kykenevät pelaajat, niin totta kai munkin mielestä pitääkin se olla se odotusarvo, mutta toi on semmoinen, ehdottomasti kun näiden nuorista pelaajista puhutaan, niin kauden jollain tavalla kohokohta myös noin U20-kisat. Ehkä jos vähän käännetään katseet, Siim, jo kesää. Siellä on NHL-varaustilaisuus. Las Vegas, baby! Kesällä edessä. Liivikon imus. Jos joku pelaaja tarvii semmoista henkistä tukea Vegasiin, niin... Joo, mäkin voi tulla peseen vaikka pyykkejä tai muuta jos... Toni pesee meidän sukat, lähdetään reissuun. Joo, itse kutsun itseni. Mutta siis erittäin mielenkiintoinen drafti on edessä. Varmaan kirkkaampana nimenä tässä nyt tullaan suomalaisittain seuraa, että mikä on Konsta Heleniuksen varausnumero. Mutta onhan siellä paljon muitakin pelaajia, joita tässä sarjassa ollaan tällä kaudella päästy seuraamaan. Hemming tulee mieleen. Kiviharju tietenkin, no suurin osa kaudesta meni loukkaantumisen kanssa ja nyt jo on jäällä ja kovaa vauhtia tulossa. Ja ei tiedä ehkä, hei tuossa tuota U18-kisat tulossa vielä, että kotikisat, niin nähdäänkö Kiviharju kehissä. Onko siinä sitten väliä, että millä kierroksella, mihin joukkueeseen? Kyllä musta tuntuu, että hänetkin niin kuin joka tapauksessa kuitenkin varataan ja siitähän se duuni vasta lähtee, että se itse varaus ja se millä kierroksella tai millä varausnumerolla sä meet, niin se ei tee vielä mitään oikeastaan. Joo, ja se ei tule määrittelemään, että millä numerolla hänet varataan, että minkälaisen uran hän tulee. Joo, ei tosiaankaan. Mutta sitten pari mielenkiintoista ehkä voisi olla semmoinen varattava kuin Lassila Jere. Jypistä. Oli nuorten leijonien kapteeni. Juurikin näin, pelasi todella hienot kisat. Harmi, että se tavallaan se Jypin meininki oli niin sekavaa, että kun oli, hänellä oli niin hyvä veto päällä siellä kisoissa, että olisi ollut kiva nähdä hänet sitten niinku, no hyvässä joukkueessa liigassa sitten, niinku tavallaan jatkamassa sitä hyvää energiaa. Niin hän on semmoinen pelaaja, joka uskoisin, että tullaan varaamaan ja olisiko siinä Jypissä vielä sitten. No toinen, josta on puhuttu, että varattaisiin yli-ikäisenä, niin Jesse Pulkkinen. Pelasi kyllä hyvän kauden omassa roolissaan, tietysti kollektiivisesti Jypikausi oli todella nuhasta. Eikö sori, farssi sana älkää enää käyttäkö jääkiekko lähetyksissä tai missään, koska siis farssihan on teatteri genre ja se on erittäin hauska komedia ala tyylilaji, joten farssin käyttö ei ole enää sallittu. Kuulostaa siltä, että sä oot saanut palautetta jossain vaiheessa. En vaan, mulla on ollut korkea kulttuuria seuraamassa, niin se on ihan eri asia tämä farssi kuin mitä me ollaan tässä jääkiekkokeskustelussa totuttu kuulemaan. No niin, Tepsistä on itse asiassa vielä nuori puolustaja Mitja Jokinen. Hän on vähän sama juttu kuin tuossa Aatos Koivulla, niin pääsi muutaman pelin runkosarjassa pelaamaan. Mutta toi ehkä kertoo, että Tepsissä on kuitenkin sieltä junnuputkesta tulee jatkuvasti tuommoisia mielenkiintoisia nuoria pelaajia, kun mietitään, keitä tässä viime vuosina ollaan vaikka tässä sarjassa päästy seuraamaan Pärssisen Juuson johdolla. Kyllä, joo, ehdottomasti.
innolla odotetaan tota jo ensi kautta sen niiden pohjalta, että ketä uusia tämmöisiä tuttavuuksia sit saadaan tähän läpimurrokin osalta messiin. Siinä oli tämän kauden viimeinen Red Bull läpimurtojakso. Siim, on ollut aikamoinen matka sun kanssa täällä istuskella. Kyllä Red Bulli on mennyt, kun äijänkaan joutunut tässä olemaan. Mustilla pehmosille penkeille. Hei, kiitos kaikille katsojille. On ollut mahtavaa ainakin meidän osalta tätä liigakautta seurata. Ja kiitos myös Siim. Hei, mukava kiitos sulle. Todellakin. Hyvää settiä. Kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä kevääseen. Ja tässähän on vasta liigakevään parhaat ratkaisupelit edessä. Niitä seurataan.